Pitäisikö ottaa, että mä vedän. Eikö siihen uloskin voi mennä? Voidaan mennä ulos. Nyt sä terätynyt. Ding dong. Antapas harvinaisen viinon viivan. Mitä ne tekee niin piti matsamilla? Avaa bensahana. Joo. Sellainen. Bensahana auki. Siellä on 2 ajassa vaan. Toi sahan toi saatiin. No. Mikä onks toi kuin jääkaira vai mikä toi saa? Moottorisaha. Ei jumalauta. Toi on vähän jälkeen Jeesuksen tullut markkinoille. Ei ole. Ha? Ei oo. Tai voi olla, että se on tullut markkinoille, mutta toi oli ihan 85. Onko sunkin niin? Oh. Se käyttää vieläkin näitä. Ei saatana, kuka ton kanssa jaksaa sahaa? Venäjällä. Onko se Venäjä? Hei. Isot kyyrät liikkuu päästä tommoista. Tarpeeksi laukkailu, niin sulla on väärään suuntaan toi terä, kun se on jalkojen välissä. Katsotaan, koska pisikään huonosti. Pyrkele, ja jos saakin noin, niin ei maksaa. On se Leskeli. teräketjukin jo melko. Tehkää mitä tehdään. Me on kaivettu se kode. Ja sit mä unohdin sanoa. Bensa. Joo, se pitää. Niin siinä on se pöydän ramppi, kun sä painat poliisaa. Se ei tahdo jäädä millään ylään. Ja sitten, onko se joku saatan? Siellä on joku pieni. Niin, on kulunut tai jotain vastaavaa. Se on otettu esiin. Soitat vaan hälle, niin. Maanantain mihin kanssa Maanantai. Miten sä saat jo ongelmia? Millä vitulla ton kanssa nyt sahat? Mitä sä karsit? Kato, ensin tää hoidetaan näin. Voi ristus äiti, onko moottoripyörä? Häh? Ensin kääntäis näin ja katkaistaan se puu. Voidaan pätkiä se. No voi. Ei vittu olkoon, tää ei oo mun Ei todellakaan. Niin vittu se vaan, jos se sunnuu. Ei, kun savotaan. No heirut, ton kanssa 6 tuntia päivässä, niin tie.